Anni piiloutuu. Mitä tapahtuu? Vilkaisitko, mikä on vialla? Joo, tarkistan takaosan sähkösysteemit. Onpa kummallista. Ensin kuulen radion ja seuraavassa hetkessä en kuule mitään. Sulakkeet okei. Virtalähde ok. Mitäs täällä on? Muistatko, että sinulle tapahtui ihan samalla tavalla viikko sitten? Voi, toivottavasti ei ole vakavaa. Kas noin, Anni. Kiinnike oli löysällä. Viime viikolla oli sama juttu. Kiitos, Niko. Sinun kannattaisi mennä kunnon tarkastukseen. Miksi? Nikohan korjasi minut jo ja selvisimme hätätilanteesta kunnialla. Se on totta, mutta sinun pitää muistaa, että hätäajoneuvojen pitää olla koko ajan tip-top kunnossa. Vihjaatko, etten ole tarpeeksi hyvä hoitamaan työtäni? Kyse ei ole vain löystyneestä kiinnikkeestä. Puhelinjärjestelmäsikin takkuilee. Kun se lakkaa toimimasta, kuten kävi tänä aamuna, emme voi vastata hätäpuheluihin ja siitä seuraa, ettemme voi hoitaa työtämme. Aiotteko hankkiutua minusta eroon ja ostaa uuden ambulanssin, joka toimii virheettömästi, niinkö? No emme tietenkään. Ei tarvitse panikoida. Kaipaat vain täyttä tarkistusta ja teen sen huomisaamuna. Oi, entä jos olenkin aivan rikki? Sitten olen työtön. Enkä voisi enää olla Anni ambulanssi. Oi, kylläpä pelottaa. Oi. Anni on poissa. Onko hänet varastettu? Parasta soittaa poliisilaitokselle. Tarvitsemme etsintäpartion. Timo, etsi Anni, etsi. Etsitään Anni-ambulanssi! Näetkö mitään, Pete? En yhtään mitään. Oletko nähnyt Annia? En ole nähnyt! Minne hän on voinut mennä? Sinäkin pelästytit meidät. Olen etsimässä Annia. Niin mekin. Eli et ole nähnyt häntä. En, mutta löydän hänet. Usko pois, sillä olen ystävien kylän taitavin etsiä. Voi, kumpa joku nyt löytäisi Annin jostain ja pian. Näetkö Annia missään? Minne hän on voinut mennä? Piilottelen täällä, niin tarkistusta ei voida tehdä. En haluaisi lähteä ystävien kylästä. Anni, Paavo täällä. Kuuletko minua? Pete Annille. Missä olet? Anni, sano jotain. Jos kerron, missä olen, he tulevat hakemaan minut ja sitten ainakin joudun tarkastukseen. Piileskelen täällä, niin kukaan ei löydä minua. Anni, ota meihin välittömästi yhteyttä. Olemme ajaneet kylän keskustan ympäri 3 kertaa. Ei jälkeäkään Annista. Oi, hei! Oliko onnea? Ei, mutta ei hätää. Löydän Annin, koska olen koko maailman paras! Halo, halo, poliisi! Ystävien kylän poliisivoimat. Hyvä juttu. Eräs ystävien koulun oppilas kaatui ja satutti selkänsä. Olen yrittänyt tavoittaa ambulanssimiehistöä, mutta en saanut ketään kiinni, joten soitin sinulle. Älä hätäile, tulemme heti. Anteeksi, meidän pitää mennä kouluun. Se kuulosti sairaalareissulta. Selkänsä satuttaneen potilaan pitäisi pysyä makuulla. Tarvitsemme baarit. Anni,
Niko tässä! Oi! Anni, meillä on vakava tilanne käsillä. Tiedän, että et jätä meitä pulaan. Anni, me tarvitsemme kipeästi baarit. Minun on pakko vastata. En voi piileskellä puiden siimeksessä, jos joku ystävien kylässä tarvitsee apuani. Anni Nikolle, kuulen sinut selkeästi. Anni, tiesin, että autat. Anna minulle tapahtumapaikan tarkka osoite. Sinun pitää tulla välittömästi. Oh. Annin puhelinjärjestelmä meni mykäksi. En ehtinyt sanoa osoitetta. Mitä me nyt teemme? Tehkää mitä pystytte näissä olosuhteissa. Oi, minun pitää selvittää, kuka oikein kaipaa apuani. Oh! Tämä on naurettavaa. Miten muka löydän kaikki muut? Olisinpa uskonut, että tarvitsen tarkistusta. Mitä hyötyä on ambulanssista, jolla on epävakaisesti toimiva puhelinjärjestelmä? Meidän pitää pärjätä ilman baareja, Niko. Olet opettanut, ettei selkäänsä satuttanutta saa nostaa. Niin opetin, mutta mitä muutakaan me voimme tehdä? En voi uskoa, että Anni jätti meidät pulaan juuri silloin, kun tarvitsemme häntä. Anni! Anni! Seis! Anni, seis! Kaikki ovat etsineet sinua kissojen ja koirien kanssa! Minä etsin Nikoa ja Tiinaa. Heillä on hätätilanne käsillä, mutta en tiedä missä he ovat. Oi, tiedän tarkalleen missä he ovat, sillä olen todella nokkela. Kerro heti, kerro! Seuraa minua, Anni. Olen ystävien kylän kaikista paras johdattaja. Näytä tietä, Jere! Näytä tietä! Ai, ai. Ei hätää. Hoidamme sinut kuntoon. Ai. Tiina, voimmeko auttaa mitenkään? Kiitos, mutta ei teistä ole meille apua. Anni! Anni. Löysin Annin ihan itse. En ollutkin nokkela, kun toin hänet tänne. Kiitos, Jere. Olet todella nokkela. Niin, tiedän. Olen ihan paras. Tiesin, että et jättäisi meitä pulaan, Anni. Auta meitä viemään potilas sairaalaan. Ai. Olet hyvissä käsissä. Koko ystävien kylän parhaimmissa. Kiva, että palasit luoksemme, Anni. Myönnän, että oli todella typerää ja lapsellista karata sillä tavalla, Kimi. Ei hätää, Anni. Niko on kohta tarkastanut sinut. Entä jos hän löytää minusta jonkin vakavan vian? Sitten sinut korjataan. Yksinkertaista. Öljyt okei, jarrut okei, vesitaso okei, renkaat kunnossa, uusi akku. Hienoa! Oh. Tiina kaikille auttajille. Kuulemme sinut selkeästi, Tiina. Anni haluaa sanoa jotain. Läpäisin tarkistukseni! Hieno, Anni! Tarvitsit vain uuden akun ja puhelinjärjestelmäsi toimii taas. Olet niin loistavassa kunnossa, että et tarvitse uutta tarkastusta vuosiin. Olit oikeassa, Tiina. Kaikkien ystävien kylän hätäajoneuvojen pitää olla tip-top kunnossa. Ambulanssi ilman toimivaa puhelinjärjestelmää on yhtä hyödyllinen kuin Tiina ilman stetoskooppia tai Niko ilman laastareitaan. Aivan totta, Anni. Maalitahrat. Hei, Tomi! Tomi! Oh. Mitä teet? On vapaa päiväni, joten maalailen tässä huvikseni. Oi, en tiennytkään, että maalaat. No, en ole kovin hyvä siinä, mutta se on kivaa. Joo, tuossa on lampi. Varovasti, Jere. Joo, tuo on lampi. Ja nuo vihreät löykyt ovat puita. Niin. Voi että! Tulta! Mitä? Tuolla noin, niityillä. Näyttää isolta tulipalolta. Tomi! Nyt on hätätilanne. Tomi on ystäväpuistossa. Hän on tänään vapaalla. No, hänen täytyy pitää vapaapäivänsä joskus toisten. Häntä tarvitaan. Tulkaahan.
Entäs keltaiset pallerot? Päivän kakkaroita. Oi, tuo kuulostaa Paavolta. Niinpä kuulostaa. Ehkä jossain palaa. Kaupungin talolla. Oi. Ja kyläläiset ovat sisällä. Ja roikkuvat ikkunassa huutaen. Apua, apua. Ja sankka savu ympäröi heitä. Apua. Ja lieskat nousevat korkealle. Tulepas Tomi, meillä on paljon hommia kyytiin. Mene apuun, Paavo. Keitä tahansa olettekin, olkaa huoleti, sillä apu on tulossa. Odottakaa, kunhan Martti ja Mia kuulevat tästä. Varoen, Paavo. Anteeksi. Ystävien kylän sairaala. Tiina, tässä Paavo. Kamufarmilla riehuu paha tulipalo. Siellä voi olla loukkaantuneita. Lähdemme saman tien. No kuulostipa vakava. Voihan tuhru, katsopas tuota. Joku on töhrinnyt maalia kaupungin talolle. Uskomatonta, että kylässämme on moisia riiviöitä. Isoja, erivärisiä maalitahroja, raivostuttavaa. Asialle pitää tehdä jotain. Asukkaat eivät saa vaellella kylässämme ja siis, suikuttaa maalia minne huvittaa. Ymmärrätkö, mitä minä sanon? Graffiteja kylässämme. Joten mitä sinä sitä aiot tehdä? Laitan Akun selvittämään asiaa. Aku! Onko minulle hommia? Aku, mene... Joku ilkiö on töhrinyt kaupungintaloa hirveillä maaliläiskillä ja asialle ja sinun... pitää tehdä heti jotain. Ala hommiin nyt. Joo, siitä ja joten... selvitä, kuka sen on tehnyt sen töhryn. Käskystä! Juuri siitä, Elli. Tomi, oikealle! Eli se ei ollutkaan niin vakavaa, mitä Jere luuli. Jos täällä olisi ollut sellainen tulipalo, sen sammuttamiseen olisi mennyt viikko. Jerellä on välillä paha tapa vähän liioitella. Ai välillä? Se oli hurja palo. Koko ystävien kylän historiassa ei ole sattunut niin kammottavaa tulipaloa. Tulenlieskat riehuivat 100-metrisinä taivosta kohti ja savu oli mustaa ja paksua ja... Mikä siellä sitten paloi? Se oli sellainen iso juttu, joka paloi poroksia kaikkea ja... Hei Paavo, sammutitteko tulipalon? Kyllä, sammutimme. Ei ole syytä huoleen. Heinäkasa siellä vain paloi. Heippa! Märkää. Hei, Aku! Valitan, Paavo. En ehdi jutella. Minulla on tärkeä tutkimus kesken. Hän iski jälleen! Ja aivan nenäni alla! Mennään, Sami! Se riiviö ei voi olla kaukana! Jere, näitkö sinä... Tulipalon! Joo, se oli... Taisi sen. Mitä? Mitäs nyt? Se olit siis sinä. Olet se tuhria, joka on sotkenut kaupungin talon seinät. Mitä? Maalia? En se minä ollut. No miten sitten selität paidassasi olevat maalitahrat ja nuo tuhrut? En tajua. Aju, on voi selittää. Tomi oli puistossa maalaamassa, hänen pensselistään taisi roiskua maalia, mutta minä en sotkenut seiniä. Enpä taida uskoa sinua. En ole ikinä nähnyt Tomin maalaavan. Se on totta, oikeasti. Maalaustavarat ovat jossain puistossa. Hän jätti ne sinne ennen kuin lähti hommiin. Sehän nähdään. Mutta ne olivat täällä. Kuvan alku ja maalausteline ja maalit ja kaikkea.
Sinun on nyt vaan parasta tulla mukaani, Jere. Mitä näenkään? En lankea tuohon ikivanhaan. Aku, miksi sinä hillut tauluni kanssa? Hän taitaa koittaa päästä eroon siitä. Missä teline ja maalit ovat? Ne näyttävät olevan tuolla. No Jere, vaikuttaa siltä, että puhuit sittenkin totta. Aavetöhrijän arvoitus on edelleenkin ratkaisematta. Vielä minä syyllisen nappaan kiinni. Tämä taitaa olla sinun, Tomi. Täytyy aloittaa alusta. Joo, aloitan alusta. Nappaan sen sotkijan tai muuten nimeni ei ole Akudeus Tarmo de Monttinen Spinaatti. Kolmas. Mitä ihmettä? Ahaa! Elikkä Tomin maalit lentelivät kaupungin aukiolle ja kylän asukkaat ovat kävelleet niiden päältä. Elikkä töhriä ei ollutkaan. Ei, ainoastaan sarja epäonnekkaita sattumia. Hienoa, Aku. Olet suuremmoinen etsivä. Saat uuden tehtävän. Kerro pois vain. Mene kaupungin talolle ja siivoa töhryt pois. Ei. Miksi minä? Terhikki on Timon kanssa lenkillä ja minä aion lounasta. Sinä olet jouten. Mutta... Moi, Aku. Mitä sinä teet? Putsaan maalitahroja seiniltä. Saako auttaa? Saat. Apu kelpaa aina. Jaetaan tämä lysti. Hyvä, koska minähän olen koko maailman paras maalitahrojen putsaaja. Tomi, mitä puuhailet? Maalaan taulua. Taidetta. Mitä tuo on esittävinään? No tässähän on puisto. Eikä ole. Onpas. Eka maalaukseni oli aika kehno. Mutta sitten Aku tuhri maalia joka paikkaan ja huomasin, että sehän näyttää tosi kiehtovalta. Tajusin, että haluan maalata sitä, mitä tunnen, en sitä, mitä näen. Ai, no ainakin kuulostat oikealta taiteilijalta. Peppi merihädässä. Hei, katso! Hei, Anni! Hei, Anni! Hei! Minnes te kiiruhdatte? Itse asiassa olimme etsimässä Nikoa. Minua? Lupasit viedä meidät kalastamaan katkarapuja. Oi, muistan lupaukseni. Menemme sitten, kun tuuli puhaltaa oikeaan suuntaan. Eli lähdemme kalastamaan sitten, kun tuuli puhaltaa leppoisesti etelästä ja kaupungin talon tuuliviiri osoittaa siihen suuntaan. Onnettomuus valta meille vielä tuli kiireistä hommaa. Tarkkailkaa tuuliviiriä. Selvä. Ai. Se ei hievahdakaan. Hei, mitä te oikein tuijotatte? Me yritämme selvittää, mihin suuntaan tuuli puhaltaa. Ai jaa, se on helppoa. Tuuli puhaltaa terävän härpäkkeen ylös, alas ja ympäri. Wow. Ja kun pieni jutska osoittaa tuonne päin, niin se on etelä. Ja kun se osoittaa tuonne päin, niin no, sitten se on jokin toinen ilmansuunta. Oletko varma siitä? No olen. En koskaan sekoita ilmansuuntia toisiinsa. Hei, terävä jutska osoittaa tuonne päin. Hurraa! Nyt kalastamaan! Tuletko mukaan, Jere? En taida tulla, en halua kastella varpaitani. Hei, Peppi, oletko nähnyt Nikoa? En. Olitteko sopineet jotain? Menemme kalastamaan katkarapuja. Niinkö? Tuuli yltyy koko ajan, eikä nyt ole parhain sää kalastamiseen. Mennään, Mia.
Hetkinen, me emme lähde mihinkään tässä säässä. Emmekö voisi lähteä etsimään Nikoa? Ole kiltti. Ei tarvitse mennä kauas, vain pieni pyrähdys rannikkoa pitkin. Hyvä on, etsimme Nikoa, mutta me emme, siis emme todellakaan aio kalastaa. Kylläpä merellä myrskyää kovasti. Hurjaa niille, jotka sattuvat olemaan merillä. Tarkistakaa, että pelastusliivinne on tiukasti kiinni. Ajaudumme kauemmas merelle. Lähettäkää viesti pelastushenkilöstölle. Tarvitsemme apua! Halo, Paavo! Pete, Anni! Vastatkaa! Radio on mykkä! Emme pysty kutsumaan apua! Nosta sitten hätälippu! Ha, tuo on Peppi ja hätälippu on nostettu! Hän on pulassa! Paavo, Paavo, kuuletko minua? Kuulen sinut hyvin selkeästi, Rami. Peppi ajelehtii merellä ja hänen hätälippunsa on nostettu. Hän on pulassa. Vielä yksi juttu. Martti ja Mia ovat myös siellä. Voi. Oi. Näetkö Peppiä? Hän on pulassa. Martille ja Mialle voi käydä köpelösti. Joku on pulassa, Tiina. Tässä säässä yhdenkään veneen ei pitäisi olla vesillä. Se on Peppi! Kaksosetkin ovat siellä! Kerrotaan heidän vanhemmilleen! Pyydä heitä tulemaan satamaan saman tien. Onko heihin saatu yhteyttä? Ei onnistu tässä säässä. Kuuntelepa tätä, Kalle. Saimme hätäviestin Pepiltä. Oi. Mitä teen sitten? Lyhyt! Pitkä! Lyhyt! Apua! Lyhyt! Apua! Poliisivoimat, vastatkaa heti! Hei Kalle, Kimi täällä! Peppi on vaarassa upota ja kaksoset ovat hänen mukanaan. Helin pitää lähteä pelastamaan heitä. Lähetä Heli merille! Toimin salaman nopeasti! Ei hätää, Kimi! Saan Helin ilmaan tuossa tuokiossa! Pelastustehtävä on käynnissä! Tarvitsen vain helikopterin avaimet. En löydä avaimia! Huonoja uutisia! Voitteko uskoa? Aku on kadottanut Helin avaimet taas! Meidän pitää sitten keksiä toinen pelastuskeino. Ai, voisimmekohan hinata Pepin satamaan? Miten saamme köyden hänelle, kun merellä myrskyää? Voisit käyttää entraushakaa. Jos kierrot köyden vesiletkun renkaan ympärille, niin voisimme vetää Pepin rantaan. Metallinen entraushaka upoaa sekunneissa. Oi, mutta on kai pakko olla jokin keino. Kiinnitetään köysi ja entraushaka muovitynnyriin ja antaa sen kellua Pepin luo. Joo, kokeillaan sitä. Se toimii taas! Kuuleeko Peppi? Niko! Peppi, vastaa! Kuunnelkaa tarkkaan! Kerron mitä teemme. Heitimme muovitynnyrin veteen. Jos onni käy, niin se kelluu teidän luoksenne. Katsokaa! Tynnyri! Yritä vetää se kannelle, Martti! Sain sen! Saimme tynnyrin, Niko. Tynnyrin sisällä on iso ja painava entraushaka. Kiinnitä se Peppiin, niin hinaamme teidät maihin. Selvä. Niko sanoi, että haka pitää kiinnittää Peppiin. Kiinnitä se kannelle! Peppi sai köyden. Hyvä. Vedä köyttä niin tiukalle kuin voittomi.
Niko sanoi, että he yrittävät hinata meidät rantaan. Selvä. Oi, tämähän toimii jo nyt, lapset. En pyöri täällä enää pelkkää väkkärää. Hurraa! Myrsky näyttäisi olevan jo ohi. Mennäänpä sitten kotiin. Vedä köyttä, Paavo. Rantaudumme pian. Oi, kiitos. En olisi päässyt takaisin rantaan ilman apuanne. Katsokaa! Anteeksi! Löysin sittenkin Helin avaimen. Olet kyllä varsinainen tunari. Miksi lähditte merille myrskyisenä päivänä? Halusimme mennä kalastamaan. Teihin olisi voinut sattua. Anteeksi, äiti. Anteeksi, isä. Anteeksi kaikki. Selvä. Jotta ei tulisi uusia väärinkäsityksiä, niin näyttäkää minulle, mihin suuntaan tuuliviiri osoitti, kun te päätitte lähteä kalastamaan. Se osoitti etelään. Jere sanoi niin. Jere! Kuka kutsui minua? Jere, milloin tuuliviiri osoittaa etelään? Oi, silloin kun pieni terävä jutska osoittaa tuonne päin. Kun puhut pienestä terävästä jutskasta, niin tarkoitatko kepin ala- vai yläosaa? En tiedä. Joskus se osoittaa vasemmalle ja joskus oikealle ja joskus se pyörii. Onko sillä väliä? On. Anteeksi, yritin vain auttaa teitä. Eli, jos nuoli osoittaa tuonne, se on etelä. Ja jos se osoittaa toiseen suuntaan, se on pohjoinen. Eli me siis lähdimme veneilemään, kun tuuli puhalsi pohjoisesta. Ja sen takia Peppi joutui raivoavien aaltojen armoille. Tänne päin, tuonne päin, näin päin. Tuuliviiri on varmaan koko maailman hankalin vekotin. Olisit sanonut noin, Jere. Joten älä enää puja meitä. Ah!